Kyllä vierähtää, koskelle se jää. Taas kerran niin tätä elämää. Jälleen uudestaan, mä tuntea, et Jeesus rakastaa. Siinä kulkeissani olen mä. Kuiskauksen mion lempeä. Kyökseni. Rakas lapseni, saat syntisi sä kaikki anteeksi. Voi jälleen tulla saan, sun luokses Jeesus vaan. Saan tuntea sä mua rakastavan. En valtaa enää voi, mä Jeesustani pois, kun tiedän, että hän mua rakastaa. Amen. Näin on näreet. Oh, väkevä Jeesus. Tilaisuuden tulee aloittamaan Jumalan sanalla ja rukouksella. Hannu Busta, ole hyvä. No niin, mä ajattelin, että Leukko tähän laulaa muutaman laulun ja saarnaa pieni saarnankin vielä, mutta ei se tapahtunutkaan niin. Mun täytyisi opetella tässä vähän puhumaan jotakin. Mä olin iloinnut tänään täällä teidän kanssanne. Täällä on mukava ilmapiiri. Eikö ole? No mikki pitäisi olla ylempänä. Ja mukavaa väkeä. Se on varmaan siitä kiinni, että tämä väki tekee mukavan ilmapiirin. Joo, kun on hyviä ihmisiä paikalla paljon. Joo, mutta mulla on tällainen ajatus tähän tilaisuuteen alussa, että mikä on ihmiselämän tärkein tavoite? Te varmaan arvaatte, mistä mä puhun. Joo. Oletko muuten koskaan pysähtynyt miettimään sitä asiaa kohdallasi, miksi synnyit tänne? Mikä on sinun elämäsi tarkoitus? Mikä on minun elämäni tarkoitus? Annanko tämän kiireisen ajan virran viedä minua tässä oravan pyörässä? Vieköön sitten miten tahtoo. Monella on tämä ajatus, että menköön miten menee. Mennään mukana vain virran mukana, mutta se ei ole mikään hyvä asia. Kuitenkin ihmiselämä on todella lyhyt aika. Mä olen nyt 75-vuotias nuori mies ja tuntuu, että mä olin just vasta 20. Se on niin lähellä se 20 vuotta tässä. Se menee ihan vauhdilla. Ja kun tuli 50, vauhti vaan kiittyy. Ja kun tuli 60, vauhti lisääntyi. Ja kun tuli 70 mittari, niin vielä lisättiin kasvua. Ja vauhti menee sillä tavalla, että on joko aina maanantai tai perjantai. Vauhtia, ehkä se tekee senkin, että mulla on niin kova ohjelma elämässäni, että sekin avittaa tätä elämän vauhtia mulla. Elämän lyhyys ja katovaisuus on aina tuonut huolen ja pelon ihmiselämää monille. Elämän katovaisuus, koska ihmiset tulevat iäkkäiksi, niin monet alkavat pelkäämään tulevia päiviä. Kuinka pitkä aika minulla on enää tässä elämässä olla ja saada nauttia tätä elämää ja on monenlaista remppaa ja niin poispäin kaikkea tätä. Jo aikanaan Jumalan mies Mooses rukoillen murehti tätä samaa asiaa. Kun me luemme Raamatusta täältä psalmista. Kyllä, tässä näkyy on julkinen. Niin Mooses sanoi täällä näin, että ihmiset ovat kuin ruoho, joka aamulla kukoistaa.
Aamulla se kasvaa ja kukoistaa, mutta illalla se heitetään, leikataan ja kuivettuu. Meidän elinpäivämme ovat 70 vuotta tai enintään 80 vuotta ja parhaimmillaankin ne ovat vaiva ja turhuus, sillä ne kiitävät ohitse niin kuin me lentäisimme pois. Onko tuttua? Sitten sanotaan vielä näin, että opeta meitä laskemaan päivämme oikein, että saisimme viisaan sydän. Mä muistan lapsuuden, mulla oli onni syntyä uskovaiseen kotiin. Isäni ja äitini palvelivat seurakunnan, sehän oli vanhimmistoveljenä, jonka mä olin vasta syntynyt. Ja mua vietiin kokouksiin aina. Ja mä oon ihan pienestä pojasta ollut seurakunnassa mukaan. Ja mä kävin pyhän koulua kaikkein uskollisemmin siellä Kokemäen häyhtiömaassa. Mä olen muuten Uuno Palosen rajanaapuri. Mä olin Uuno Palosen kanssa siellä rajanaapuri. Onko täällä niin vanhoja ihmisiä, tuntee Uuno Palosen, mikä oli Uuno Palosen? Ja Artturi Kukkula ja Lahden Heikki ja nämä kaikki vanhat parat oli mun naapurissa ympärillä. Ja mä heidän jalkan juurissa ja sitten nuoresta pojasta kasvoin ja kävin heidän kokouksissa ja pyhäkouluun. Ja ajatellakaa keränne sunnuntaina, niin mä olin pyhäkouluun. 10 ennen päiväkokousta ja mä olin jo aika pitkä kooltani, mutta paljon ohempi mitä nyt tänä päivänä. Ja olin siellä kaikessa rauhassa. Nyt Piru tulee siihen viereen ja sanoo mulle, että kuule Hannu, ihmiset nauraa sua, kun isomies menee pyhäkouluun. Ajatelkaa, mitä se vaikutti minuun. Siitä päivästä mun elämäni muuttui ja mä sorruin maailmaan pikkuhiljaa. Elin 6 vuotta maailmassa ennen kuin sain uudistua uskossani 21-vuotiaana. Ja täytyy sanoa, että kyllä Piru on juoni. Se keksii kaikenlaisia konsteja, ettei vaan millään tavalla palveltaisi Jeesusta, joka antaa kuitenkin ihan kaikki elämän meille. Ja niin kuin me luimme tässä Raamatun kohdassa äsken niin Tuuli vie täältä kaikki mun sivuni vallan pieleen. Niin tässä kun Mooses sanoo, että aamulla se kasvaa ja kukoistaa, mutta illalla se leikataan ja kuivettuu. Kyllä ihmiselämä on samanlaista, kuinka äkkiä menee lapsuus, nuoruus, miehuus, sitten tulee vanhuus ja sitten odotellaan vain, koska on lähtö tästä maailmasta. Mutta ihan asia viettää vanhuutta, jos on usko Jeesukseen. Se on valtava asia. Kerta kaikkiaan, kun tietää, että parempaa on edessä päin. Ja mäkin olen iloinut siitä, että tapahtui mitä tahansa, niin mä saan mennä Jumalan taivaaseen, kun täältä lähdin. Oli sitten mikä hetki tahansa. Ja tämä on tärkeä asia myöskin, niin kuin Mooses rukoili, että opeta meitä laskemaan päivämme oikein, että saisimme viisaan sydämen. Ja nyt tulee mieleen täältä psalmista 14 Jumalan sanaa. Millä tavalla Jumala ajattelee meistä ihmisistä? Psalmi 14 ja 2 sanotaan näin, että Herra katsoo taivaasta ihmislapsiin nähdäksensä, onko ketään ymmärtäväistä viisasta, ketään, joka etsii Jumalaa. Ajatelkaapa, Jumala taivaassa miettii näitä asioita, että onko ketään ymmärtäväistä viisasta, ketään, joka etsii Jumalaa. Kun ajatellaan, että miksi Jumala kantoi murhetta ihmiselämästä, kysymme, koska Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen, kaltaisekseen, niin kuin Raamattu sanoo, sekä yhteyteensä ja iankaikkisesti elämään taivasta varten. Jumala loi ihmisen kuvakseen ja kaltaisekseen ja myöskin sitä varten, että kaikki olisivat taivaassa eräänä päivänä. Ja sen tähden Jumala katsoo taivaasti ihmislapsilta, onko ketään viisasta ymmärtäväistä, joka etsii Jumalaa elämäänsä. Ja ymmärrän toisaalta, kun ajatellaan äitejä, isiä, ennen kaikkea äitejä, joka synnyttää lapsia, niin eihän kukaan äiti halua, että hänen lapsensa menehtyy johonkin turhan päiväiseen tai väärään asiaan tässä maailmassa. Me elämme tänä päivänä ajassa, jossa monet nuoret ovat menneet täysin rikki tämän maailman turuille ja teille. Ja se on ikävä asia meidän nähdä ja kuulla ja monille tuottaa tuskaa perheissä. Kun Jeesus puhuu Nikodemuksen kanssa uudesti syntymisen tärkeydestä, niin Jeesus sanoo Nikodemukselle siellä Johannes evankeliumista vähän tutun ajatuksen. Johannes 3 löydetään tämä kohta siellä, kun hän näkee, että Nikodemus tuli yöllä hänen luoksensa. Jeesus sanoo hänelle, että
totis. Minä sanon sinulle, joka ei synny ylhäältä uudesti, ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Mutta ajatelkaapa nyt tähän Nikodeemusta. Hän oli samanlainen kuin me suomalaiset. Mahtoiko sinulle suomalaista juulta Nikodeemuksella? Katsokasko, hän häpesi Jeesusta. Ei kerrannut päivällä meni Jeesuksen luokse, vaan odotti yötä, pimeää, ettei kukaan näe, että mä menen Jeesuksen luokse ja kysymään Jeesukselta neuvoa taivaaseen. Ja hän häpesi tutustua Jeesukseen julkisesti, tuli yöllä. Tiedättekö mitä? Kadotus on täynnä niitä ihmisiä, jotka häpeävät Jeesusta tässä ajassa. Se on ikävä asia. Mä olen saanut todistaa sadoille ihmisille Jeesuksesta ja sanonut heille, että menetkö sä mieluummin kadotukseen vai taivaaseen? Ja kun kysyy, että kumpaa sä haluat, niin kaikki haluaa taivaaseen. Mutta kukaan ei halua tehdä parannusta siinä mielessä, että minä pelastusin taivastielle. Ja tämä on se tärkein asia meidän elämässämme, että me annamme elämämme Jeesukselle ja pelastumme tästä kadotustuomiosta. Toinen este monille ihmisille on se, että pitää saada tämän maailman nautinnoista kaikki irti. Raha, mammona on monille tärkeämpää kuin ihan kaikki elämä taivaassa. Kyllä se meille, joskus uskovillekin tulee hyvin tutuksi tärkeäksi, että pitää saada enemmän rahaa, enemmän mammonaa, jos emme ole rakastunut Jeesuksen kunnolla. Mä olen itse käynyt tätä lävitse yrittäjämiehenä, niin mulla oli hyvä yritys ja menestyvä yritys ja halusin sitä laajentaa, mutta Jumalan kanssa käytiin kauppaa, kun Jumala sanoi, että minä olen valinnut sinut saarnamieheksi. Ja mä sanoin, että en mä kerkeä saarnamiehen, mulla on tämä maallinen yritys ja mä haluan laajentaa sitä maallista yritystä. Ja käytiin kauppaa, mutta niin pitkälle Jumala pisti minut ahdistukseen, että kun oli nöyryttävä, sanoi Jumalalle, tässä on käteen, niin tyhjä käteen, mä luovutan itseni sinulle. Ja siitä alkoi siunaus elämässä. Ei raha tuonut siunausta, vaikka se oli enemmän paljon, mitä tänä päivänä on saarnamiehellä. Mutta tärkeää oli se, että antaa itsensä Jumalalle, Jumalan käyttöön. Ja täytyy sanoa, että mä olen saanut käydä monissa maanosissa julistamassa Jumalan sanaa ja nähnyt sen, millä tavalla ihmisiä tulee uskoa. Mä näin Papua Uudella Kinealla, kun oltiin siellä lähes 2 kuukautta, pidettiin kokouksia tosi paljon, niin noin 700 ihmistä on elämässä Jeesus. Antakaa vajan 2 kuukauden aikana. Ja mä tuli mieleen sieltä, että mun taisi tuoda Suomeen sieltä tämmöinen ryhmä, kun ne laulu. Ne oli muuten, olisi kova ryhmä, se oli papualainen ryhmä, kun sä saat johtaa niitä. Siellä oli vauhtia. Siellä oli vauhtia kyllä niin paljon, että siellä oli oksa pois suutari joulukuusesta. Siellä meni sitten oikein, kun tuli täysivauhti päälle, niin kun oli semmoisella lavalla, mikä oli semmoista ruokoista tehty, se lava on ottu, mä ajattelin, koska se pettää, niin kitarat nostettiin ylös ja sitten juosti edestakaisin ja laulettiin se laulu. Se oli tosi vauhdikas meni. Mä ajattelin, että nämä kun saatte Suomeen, niin olisi mallia vähän, miten palvellaan Jeesusta. Joo. Ja näin siellä, miten ihmisiä satoi täytyy pyhällä hengellä. Myöskin Australiassa näitä tapahtuu, joita vaan ihmisiä tulee uskoon. Ja se on valtava nähdä myös Taimaassa ja muualla maailmassa. Se on tärkeää, että me julistamme tämän sanomaan Jeesuksesta. Raha ja mammona ei saa olla meidän esteemme Jumalan valtakunnan työssä. Matteus täällä, Matteuksen evankeliumissa, sen luvussa 6. Hyvin tärkeän ajatuksen meille. Otan sen tähän vielä. Tarvitaan. Vielä. Täällä sanotaan luvussa 6 ja jakeesta 19. Näin. Älkää kootko itsellenne aarteita maan päälle, missä koi ja ruoste raiskaa ja missä varkaat ja murtautuvat sisään ja varastavat. Vaan kootkaa itsellenne aarteita taivaaseen, missä ei koi eikä ruoste raiskaa ja missä eivät varkaat murtaudu sisään eivätkä varasta. Sillä missä on sinun aarteesi, siellä on myös sinun sydämesi. Eikö se ole aika suoraan sanottu? Mikä on tänä päivänä meidän sydämemme aarre, kun olemme tässä Jumalan kanssa edessä? Aamen, kiitos Jeesus. Jumala tietää sen, mikä se on minulla, mikä se on sinulla. Jumala näkee kaiken meidän elämästämme ja tietää sen. Ja se on äärettömän tärkeää se, niin kuin tämä sanotaan, että ei kukaan voi palvella 2 herraa.
sillä hän on joko tätä vihaava tai toista rakastava, taikka tähän liittyen toista halveksiva, ette voi palvella Jumalaa ja mammonaa. Jompi kumpi pitää jättää pois. Kumman jättäisi pois elämästäsi? Minä jättäisin mammonaa pois. Tai on, se on ollut pakko jättää jo aikaa pois. Ei sitä ole enää saanut mukaan ottaa lainkaan tässä. Me näemme tänä päivänä maassamme paljon kärsimystä, tuskaa, ahdistusta, sairautta, rikkinäisiä avioliittoja, itsemurhia, tappoja, jopa lapset tappavat lapsia. Monilla on valtavia ahdistuksia, ynnä muuta, luetteloa voitaisiin jatkaa mahdottoman pitkään. Mä en tiedä, huomasin, joku päivä tuli netissä sellainen mielenkiintoinen, se oli uskomaton mies, joka, se oli joku, oliko joku näköinen professori, se kirjoitti myös netissä oikein kirjoituksen, että Suomi on tullut syntiseksi maaksi, täällä on unohdettu Jumala ja sen tähden ihmiset ovat alkaneet vihaamaan toisiansa. Luitte kukaan tämmöistä netistä? Joo, ja ajatelkaa, uskomaton mies sano tämän, mikä pitäisi seurakunnassa olla julistuksessa. Ja sieltä se monta kertaa puuttuu. Kipet huutaa. Joo, niin kipet huutaa, se on totta. Ja, niin mistä tämä kysymys on, mistä tämä kaikki johtuu? Vastaus on helppo ja selkeä. Ihmiset ovat kääntäneet selkänsä Jumalalle, jolta kuitenkin löytyy apu näihin elämän ongelmiin. Jeesus sanoo ihanat ja rakastavat sanat meille uudelleen ja uudelleen Matteuksen evankeliumin luvussa 11, jossa Jeesus sanoo näin meille, että tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeni päällenne, oppikaa minusta, sillä minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltä, niin te löydätte levon sielulle. Tässä on Jeesuksen opetusmalli meille. Ja alkuteksti sanoo tämä näin, että tulkaa minun tyköni kaikki, jotka kannatte vaivaa uupumuksen saakka, kannatte raskaita taakkoja, tulkaa aina ja jatkuvasti toipumaan ja kuntoutumaan. Eikö se ole ihana sana? Jatkuvasti, tulkaa jatkuvasti minun tyköni, toipumaan ja kuntoutumaan. Minä parannan, minä hoidan teitä. Latinankielinen sana sanoo tämän sillä tavalla, että tulkaa minun tyköni kaikki rikkirevityt ja maahan hajotetut, niin minä rakennan teidät uudelleen. Todella hyviä ajatuksia näissä. Ja sitten tuli mieleeni tähän loppuun eräs laulu ja laulun sanat. Jos mulla olisi tuommoinen ääni, kun tuolla Jarmolla, mä laulasin, mutta ei mulla ole. Jarmo voisi laulaa tämä, jos sulla olisi tuommoinen sana tähän laulu. Täällä kuuluu tämä laulu näin, että kuinka on sun sielus laita? Minne kuljet, matkamies? Lavea on tie tai kaita, kumpi niistä sinun ties? Kumpi on, sä vastaa oi, molemmat ei olla voi. Eri tiet ja eri määrä, missä kulkijanne vie. Kuolemaan tie päättyy väärä, elämään vie kaita tie. Mieti tarkoin, matkamies, minne päättyy sinun ties. Vanha hyvä laulu. Pitäisi ottaa uudelleen areenalle, kun vaan löytyy tämän laulun sanat. Kenellä? Onko täällä mukana? Ottakaa, laulakaa se. Veljet laulaa sen tähän jossakin välillä. Nyt me rukoillaan tähän ja kiitetään Herran. Ei päästä enempää tuo Hermanni on tuolla matin päällä. Halleluja. Halleluja. Herra, kiitos tästä iltahetkestä, Herra. Siunaa meitä oikein, Herra, väkevällä siunauksella. Meidän ei tuntea sinun läsnäolosi, Herra. Halleluja, halleluja. Sinä, joka rakastat ihmislapsia, Herra, halleluja. Ja anna meidän tuntea sinun rakkautesi läsnäolo tänä iltana oikein erikoisella tavalla, Herra. Ja puhu meille, vaikuta meissä. Siunaa Henkkaa, kun hän tulee julistamaan sanaa. Siunaa laulajat, kun laulavat, Herra. Anna heidän lauluihinsa tulla sellainen sointu, Herra, pyhän hengen voitelu, Herra, että me saamme tuntea, että pyhä henki, sinä olet täällä meidän keskellämme. Isä, kiitos tästä hetkestä ja tästä iltahetkestä Jeesuksen nimessä. Aamen. Joo, väkevä Jeesus.
Tästä laulusta voisin sanoa ajatuksen, joka juuri tämä laulu, Kuinka on sun sieluslaita. Joskus 70-luvulla lauloin tämän laulun Valkeakosken kirkossa, oli joku yhteiskristillinen tilaisuus. Sitten meni monta vuosikymmentä, tuli puhelinsoitto, naisihminen siellä esittäytyi ja sanoi nimensä ja en sillä tavalla muistanut ja tuntenut. Ja sitten hän sanoi, että oletko sinä se hanurin soittaja, joka siellä kirkossa lauloi sen laulun? No kyllä, se sama nyt on. Niin hän sanoi, että hän oli kuuntelemassa siellä sitä laulua. Ja se laulu aiheutti hänessä, hän oli puoli kristitty. Kumpa niistä on sinun ties? Se pisti valinnan paikalle. Ja hän siinä hetkessä, hän teki päätöksen. Amen. Hän valitsi uskon tien. Kiitos hän Jeesus. Hän oli sinä päivänä uskossa ja kutsui meitä sitten kaverin kanssa Raamattupiiriin laulamaan. Yksi ykkösnumero. Ykkösnumero. Sinisessä laulukirjassa. Oho. Muistaakseni vaan onko 13. Ei, numero 1 vissi on. Lauluryhmä, olkaa hyvä ja tulkaa tänne, laulamme kaksi laulua. Jeesus ristin juurella Suomi pysytellä. Sopii hyvin tähän Hannun puheeseen. Ja yleisö voi yhtyä myöskin tähän lauluun. Toinen laulu on ukrainalainen kansansävel Hiljainen tie. No mikä ettei. Sopii meille vallan hyvin. Me rääkkymäs mukana. Terveysvirran rannalla,
kuntiin aupyselään. Elävä Jeesus, väkevä Jeesus, Thank you.
Jeesus. Nyt annetaan alelle. Lyhyt vuoro. Jumalan armoa ja rauhaa teille kaikille. On kiva nähdä teitä, kun meillä näin paljon koolla. Ja kyllä se on mahtava, että mistä meidät tunnetaan Jumalalla, että me olemme yhtä. Ja meillä on keskinäinen rakkaus. Tässä se tulee. Juuri kun mä katselen teitä kaikkia tässä. Mahtava juttu, että kun me olemme yhtä. Ja meillä on keskinäinen rakkaus. Sitä Herra tarkoittaa, että meillä on sama tie ja sama tavoite. Ja päämäärä. Vaan maailman tie vie vaan kadotukseen ja hukkaan. Vaan Jumalan tie vie perille. Ei mikään muu tie vie perille. Minä olen asunut Ruotsissa 53 vuotta ja nyt on tullut sieltä pois ja olen täällä 5 vuotta asunut täällä Suomessa nyt ja olen Ruotsista päin kulkenut 94 lähtien 28 vuotta kulkenut Romaniassa ja vienyt sinne evankeliumia ja humanitaarista apua. Ja joka reissu on ollut 7000 kilometriä ja koskaan ei ole pyörät ollut neliskanttiset. Aina on vienyt eteenpäin. Ja olen aina, kun joku kysyy, että koska lähdetään, niin vaikka ei olisi rahasta tietovakaan, niin. Aina vaan on päästy menemään. Ja huomenna. Ei mitään hätää ollut, mutta kun meillä on multimiljonääri isä. Hän kustantaa kaikki ja tykötarpeet tulee kaikki häneltä. Ajatelkaa, se on kuulkaa mahtava juttu, että häneltä tulee kaikki. Ja olen 94 sitä lähtien kulkenut siellä ja kyllä se on mahtavia ihmeitä on tapahtunut siellä. Ja minäkin olen koulun käymätön 2 luokkaa käynyt koulua ja kun mä tulin uskoon ja pääsin ensi kerran käymään Romaniassa ja sitten minä näin sen köyhyyden ja kurjuuden, kuinka romani kansa on kurjuudessa ja köyhyydessä. Ja kuinka on syrjätty sitten, kun niillä on omat seurakunnat siellä ja silleen. Niin minä ajattelin, että miten näille ihmisille saisi viedä evankeliumia ja humanitaarista apua. Niin Jumala näytti minulle unen, näytti puimurin ja sanoi, että mene ajamaan tätä puimuria. Ja minä sanon Jumalalle vastusteli, että miten Herra sinä minua, kun minä olen 2 luokkaa käynyt koulua ja miten minä voin sinne tämmöisillä lahjoilla, niin Herra vain sanoi, että mene ja aja tätä puimuria. Ja minä menin sinne puimurin. Ja pani käyttiin sen poimurin ja käänsin mettärannasta sen pellolle ja oli horisonttiin asti avautu valmista viljaa. Ja aina kun pienen lenkin ajoin, niin tuli talonkorkuisia vuoria valmista viljaa. Niin se niin voimakkaasti tuli, että minä en uskaltanut enää vastustaa. Ja niin minä lähdin sinne ja olen 28 vuotta siellä kulkenut ja on kuulkaa mahtavaa nähdä, kuinka Jumala voi käyttää. Ja älä aliarvioi itseäsi. Sitä ei opita koulun penkiltä tätä lahjaa, vaan ainoastaan Jumalan pyhä henki, joka paljastaa sinut tälle tielle. Ja ystävä, jos ajattelet ja sitä asiaa, että onko sulla hätää hukkuvista sieluista, niin se on juuri sinun asia. Että kun Jumalan pyhä henki sinut täyttää, niin hän myös asettaa sinulle ehtoja, että lähde liikkeelle, eläkä ikinä pysähdy. Ajattele,
tämä on meidän Jumalan lasten työ ja ansio sitä, että me lähdemme viemään eteenpäin evankeliumia. On se niin mahtavaa, että minä olen saanut kokia tuolla reissuilla, että tuota niin, sinulla on juuri se, että aliarvioida, että ei koulun penkiltä opita mitään näitä lahjoja, vaan ainoastaan tällä puserun alla, kun Jumala koskettaa sinun sydäntään. Se antaa sinulle osoitteet ja tykötarpeet kaikkeen. Mutta ainoastaan täytyy Jumalan pyhä henki koskettaa ja rakentaa sinut ja tulla hätä hukkuvista sieluista. Sitten on tuota niin, monesti niin ajatellut sitä asiaa, että kun tarvitaan elävää kosketusta Jumalalta, ei mene mistään koulun penkiltä, ei sitä saa, vaan ainoastaan Jumalan pyhä henki saa sinua koskettaa. Se antaa sinulle osoitteet, mihin päin lähtee. Ja oltiin siellä Romaniassa jälleen ja autossa meni meillä kartaani rikki. Ja eikä mistään missä autoja, se joulun alla vietiin sinne avustusta. Ja me oli viikkoina jouluun ja niin ei mistään romuloista eikä missään varaosaliikkeeseen ollut. Tai etkin kaupungissa, niin yhtäkään meidän eteen tuli samanlainen auto. Ja se pastorin poika sanoo, hänpä kysyy tuolta mieltä, kun on samanlainen auto. Ja en kerennyt ulos autosta, niin silloin oli lastikopussi, se sanoi, että onko se tämmöinen se osa. Joo, se on tämmöinen se osa. Ja se mies sanoi, että hän tulee siihen seurakunnan eteen ja hän laittaa sen paikalleen. Tätä tekee Herra. Se näki, että meillä on tarve. Kyllä. On sitten monenlaista sillä, että kun minä tulen paljon, ja niin paljon tapahtunut ihmeissä, 28 vuodessa. Mutta niin, joitakin asioita kerron, kun oltiin jälleen Romanissa Timisuoren torilla, niin oli Jehovan todistaja nuori mies, näitä partiotornin lehtiä ja tämmöisiä, ja jakoi siinä, niin mä sanon sille, se oli Romani mies. Mä sanoin, että mitä sä rakas veli teet? Minä näitä jaan tässä näin. Mä sanoin, tiedätkö mitä? Mä sanoin, no mitä? Että Jeesuksen sydän itkee, kun sinut on harhaan johdettu. Niinkö? Niin mulla oli Johanneksen evankeliumi romanikielinen ja ojeni hänelle. Se sanoi, että jaa. Se otti kaikki ne, kun ne vartiotornilehet ja kaikki sen pöydän heti roskiin. Ja sanoi, minä haluan tuon saman uskon, mikä sinulla on. Nähän polovista siinä torilla ja minä siunasin sen kautta. Ja pitäkää me jo. Jehovan todistaja sanoi, että nyt hän on oikealla tiellä. Oltiin kerran Slovakiassa, ulkokokoukset oli meillä Kosice-nimisessä kaupungissa ja pikkupojat toi toisen pienen pojan siihen ja sanoi, tämä on mykkä tämä poika, että tämä ei osaa puhua. Että voitteko te siunata tätä poikaa? No kyllä me voidaan siunata ja siinä juteltiin Jumalalle, että Jumala, anna tälle lapselle ees yksi sana, että tämä yleisö kuulee, että sinä olet antanut tälle sanaa. Mm. Ja rukoillaan vähän aikaa, niin kuka se lapsi. Halleluja, halleluja. Lähti juokseen kotiin. Tätä ei tehdä ihmiset, vaan tätä tekee Herra. Ajatelkaa. Mahtava juttu. Minä en ota paljon teitä aikaa, mutta saa muitakin, jotka puhuu. Ja erään kerran oltiin majapaikkaan menossa. Niin tienvarressa seisoo mies, oikein hienosti pukeutunut. Ja mä sanoin näille kollegolle, että minä haluaisin tuolle miehelle sanoa jotakin. Ja niin mä pysäytin ja sanon iltaa. Ja
kerran, mistä me ollaan ja me olemme uskovaisia ihmisiä ja Jeesuksella on sulle jotain asiaa. Ja ajatelkaa, sekunnin murto-osissa Jumalalla on kello käy justiin sitä. Hänä tämä mies sanoi, että hän ajatteli, että tuo auto menee ohitte, niin hän menee tuohon pieneen mökkiin ja hän lopettaa itsensä. Ettäkö hän on niin käynyt kamalasti, että 2 kuukautta sitten hän oli Ranskassa ja 8 hänen perheenjäsentä kuoli hotellin tulipalossa. Minä sanoin, älä tee semmoista, että Jeesus antaa sinulle uuden elämän ja uuden tien. Ja sovittaa kaikki nämä sinun surut. Ja se rupesi itkeä se mies ja mentiin siihen pieneen mökkiin ja seurattiin tämä mies. Ja se kuulin purkas sitä reppua, mikä sillä oli, itki ja huusi suoraan huutamaan. Sitten, että vapauta tämä mies. Joo, sanoi, hän on nytti ja otti pistoolin taskusta ja hakkasi menemään hänen tätä tarkkaan. Että tuo auto menee vaan ohi, niin Jumalalla kello käy justiin, että jos sitä meidän autoa ei tullut, niin tämä mies olisi surmannut itsensä. Ja niin se tuli huomisin päivän, tuli seurakuntaan ja tämmöinen tilanne, että niin hän olisi eilen illalla tappanut itsensä, koska Jumala lähetti Suomesta asti näitä uskovia ihmisiä, että tämä oli hänen pelastus. Ajatelkaa. Nyt rikulleen kaikenlaista muutakin, mitä siellä on tapahtunut. Ja Timi Suorana just oli tämä paikka, missä on iso seurakunta. 5,500 helluntain seurakunta jäsentää. Ja kun me mentiin kerran sinne kokouksiin, niin silloin kastetilaisuus, niin 200 ihmistä justiin kastettiin, niin ei pysynyt pystyssä, piti seinistä pitää kiinni, silloin semmoinen tilaisuus, silloin semmoinen henki, että siellä on paljon, ja romaneilla siellä on erikseen seurakunnat sen takia, kun ne vähän syrjii. Ja niin on, että ei ortodokset ikään näin, niin en hauvotakaan niin hautumaan romaneita. Ajatellaan, että niin, kyllä se on tosillaan, mutta niin monessa seurakunnassa siellä on tällaista. Silti niillä on omat seurakunnat siellä. Kyllä niin. Mahtavaa on saanut olla Jumalan juoksupoikana. Niin, on joka reissu 7000 kilometriä ajettu ja koskaan meidän pyörät ei ollut neliskanttisen. Ne on pyörinyt aina vain. Ja eikä ollut tiedossa mistään rahasta eikä mistään. Me tilattiin 5000 kappaletta romanikielisiä uusia testamentteja. Ja ei ollut rahasta tietävä ollenkaan. Niin ne maksoi ne 8500 tuolla Myllykummussa ne painotettiin. Mä sain lainaksi Ranskan romaneilta niin testamentti. Ja sitten soiteltiin, että joko ne on valmiit, niin sanoin, joo, näin ja näin paljon. Niin saatiin ne hommat järjestymään. Ja Viliposen Jorma soitti Israeliin syvänöille, että tämmöinen tilanne, josta tarvittaisiin rahaa. Sanoin, ei ole mitään hätää, antakaa vain osakoniin maksaa. Ja erään kerran me otettiin niitä mukaan ja sanoin, että sillä lailla otetaan mukaan niitä, että Joko mä lopetan? Olisi vielä lisää. Anteeksi nyt, kun mä vähän pitkittänyt tätä hommaa. Mutta minä niin kuin halusin vain kertoa teille, että lähtekää liikkeelle, eläkää ikinä pysähtykään. Ja äläkää arvioiko itseänne. Ajatelkaa, jos te olette pyhällä hengellä täyttyneitä, niin
Jumala laittaa teidän sydämeen hädän hukkuvista sieluista. Amen. Lähtekää käsi kädessä liikkeelle. Niin Jeesuksen nimessä minä, kun on niin ihana paikka tässä, kun on jäänyt mun oikein sydämelle tämä Jeremia 1. 6 ja sitten eteenpäin. Mutta minä sanon, voi Herra, Herra, katso, en minä kykene puhumaan, sillä minä olen nuori. Niin Herra sanoi minulle, älä sano, minä olen nuori, vaan mene, kunne ikinä minä sinut lähetän. Ja puhu kaikki, mitä minä käsken sinun puhua. Älä pelkää heitä, minä olen sinun kanssasi ja pelastan sinut, sanoi Herra. Herra ojensi kätensä ja kosketti minun suutani ja Herra sanoi minulle, katso, minä panen sanat sinun suuhusi ja katso, minä asetan sinut tänä päivänä yli kansojen valtakuntaan repimään ja hajottamaan ja hävittämään ja kukistamaan ja rakentamaan ja istuttamaan. Ajattele, sinulla on valtakirja Herralta. Ei tarvitse kysyä mistään valtakirjaa. Sinulla on Jumalan lapsella. Sinulla on valtakirja, kun sä lähet liikkeelle. Ystävät, minä haluan kehottaa teitä. Lähtekää liikkeelle, kun teillä on näin valtava valtakirja, joka on Herralta itseltä. Muistakaa tämä. Oikein siunausta teille kaikkia. Oli kiva teille saada. Aamen. Aamen. On niin paljon erilaisia asioita ja tuolla kun hän on kiertänyt eli tuolla Romaniaa ja on todella paljon hyvää työtä. Hellon siivin tahdoit lentää kauas maailmaa, tahdoit kantavuutta koettaa. Niin kauaks liidin luotan kodin lämmen turvaisan. Sä itses luotit hyvän onnen matkalla. Kokouksissa. Enää jaksaa
koskaan sua unhoitaa. Hän kotiin rankoo yöstä synkään korviin maailman. Hän syli avoin sua kutsuu palaamaan. Voidaan itse kukin olla, vaikkei fyysisesti rampautuneita, mutta me voidaan olla sisältäpäin rampautuneita. Tiedättekö, mikä Jumalassa on ihaninta? Hänen laupeutensa. Ja tiedättekö, yksi asia, Jumala ei koskaan paikkaa mitään vanhaa, vaan hän luo kokonansa uutta. Niin sinunkin sydämessäsi. Olet elämässäsi käynyt mitä taisteluja? Miten olet haavoittunut? Tuntuu, että sun sydämessä on kuin ammuttu haulikolla täynnä reikiä. Hän tulee ja korjaa sen kautta ja parantaa meitä. Mä haluan pyytää Lasseen kertomaan, mitä hänen elämänsä kuuluu tähän. Ole hyvä. Ropsua elää. Juuri näin, Kurikasta kotoisin ja ropsua elää. Jumala armoa ja rauhaa teille. Aamen ja rauhaa. Ja. Monia varmaan, mitkä mun tuntee, mutta on monia, mitkä ei tunne mua, niin minäpä kerron, että mitenkä mä löysin Jumalaa. Mä nuorista miehistä olin heti kova ottaan kuppia ja hylppäämään ja... Ja siitä se kiihtyi sitten, että aluksi otettiin viikonloppuja ja sitten otettiin viikolla ja sitten juotiin jo kuukausia ja sitten lopuksi oltiin täysin alkoholisoitunut. Ja enkä tuntenut mitään sillä lailla uskon asioista, tiennyt hölkkäsen pöläystä tuota, mutta olin sitten yksi ilta kotona ihan yksin ja pani olohuoneen lattialle kontille ja kädet ristiin. Sanoi, että jos oot Jumala olemassa, niin ota multa tää viinapullo pois. Ja itse olin omissa voimissa yrittänyt monet kerrat vuosi tolokulla, että ei niin kuin jättää viinaa, mutta eihän sitä mitään tullut. Ja tein sen sitten uudemman kerran, että meni minuutti kaksi ja toisen kerran, että jos oot Jumala olemassa, niin ota multa tää viinapullo pois. Ja. Niin siinä käytiin, että Jumala näytti sen, että hän on olemassa. Ja tässä on esimerkki siitä, että siihen katkesi tuota viinan kaaleet. Ja voin tässä Jumalan kunniaksi todistaa se, että mistä Jumala vapauttaa, niin se on niin ja aamen. Että Jumala on ihmeellinen, että jos se homma autoon kartaa, niin se tämmöisen juopon tekee, että se on... raitis ja vapaa viinasta ja kaikesta, että meillä on ihmeellinen Jumala, että mulla olisi vaikka kuinka paljon kerrottavaa mitä mä oon uskoaikana kokenut, nähnyt sen, että mikä on valtava voima, kun pannaan kärkistä, että rukouksella on valtava voima. Ja nyt tulee 6 vuotta. Kiitos Jeesus. On oltu monessa paikkaa ja on. Että mäkin olin niin kova ryhtymistä, vaikka yöllä herätettiin, niin aina pelasin. Niin, aina maistuu. On monissa paikoissa ollut, että on mennyt kyläänkin, että on otettu viinaa. Ei, että kun hän täytyy Jumalan kunniaksi sanoa, että mistä ne vapauttaa, niin se on näin. Kaikille, että kuka ei usko se on, niin jos epäilet, että ei Jumala ole olemassa, niin tässä on yksi esimerkki siitä, että
se on näyttänyt tuota teoillansa Jumala sen, että hän on olemassa. Aamen. Että en voi tuota muuta kuin Jumalan kunniaksi tuota, että siellä sitten vielä voin sanoa, että se on heikoissa vahva, jos tuota olisi luullut, että minäkin, että sitten kun mä uskon, että ei tule mitään, että kerralla naiset maasta tulee ensimmäinen vastamäki. Mutta sanassa sanotaan, Jumala on heikossa vahva, se on näyttänyt sen, että tuota, tässä ollaan ja Jumalan armosta. Meillä on niin iso tuota, Jumala, että mä en osaa sitä niin kertoa, kun pitäisi tuota korottaa. Että, mutta Jumalan kunniaksi sanon, että ei ole mitään tässä maailmassa, että vaikka miljoona saisi rahaa. Että jätä se uskoa, että tuossa on sulle miljoona rahaa, mutta ei kiitos. Että niin paljon iso se on. Aamen. Tästä on muutama vuosi sitten, kun muistaakseni menin Raumalle telttasarjalle ja sitten sieltä sanottiin mulle, että tällainen mies on niin siellä vastuussa, kun asfaltti pastori. Pitää käydä, millainenhan pastori semmoinen, asfaltti pastori. No, sitten mä tutustuin Taistoon ja mä pyydän Taisto sua laulamaan yhden laulun. Sitten sen jälkeen Henkka tulee puhumaan ja laulamaan. Ole hyvä. Seuraava. Palaa. Me meidän se Alelle sanoa tuota, että lähdetään heti huomenna Romaniaan. Aamen. Tiedättekö, mä haluan sen verran sanoa lyhyesti. Ensinnäkin mä haluan pyytää kaikilta anteeksi, ketkä tuntee mut huonosta esikuvasta. Mä haluan pyytää anteeksi niiltä, jotka on sanalla tai kysymyksellä loukannut. 71 paloi meidän asunto Pupomäessä. Ja mä oon miettinyt sitä monta kertaa. Ja mä olin ihan siinä hellan äärellä, kun se syttyi palamaan. Ja meitä kolme menehtyi siinä. Veljeni ja serkku ja serkun lapsi. Ja mä oon miettinyt samanikäisiä miehiä ja nuorukaisia. Miten monesti on lähtenyt tästä maailmasta pois ja kuolleet. Ja Jumala on mut varjellut kaikessa tässä ja saanut elää hänelle. Raamatussa eräs paikka, mikä minua ilahduttaa kovasti, on täällä löytyy Efesolaiskirjeessä. Ja Jumala on eläväksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiinne ja synteihinne, joissa te ennen vaelsitte tämän maailmanmenon mukaan, ilmavallan hallitsijan, sen hengen hallitsijan mukaan, joka nyt työtään tekee tottelemattomuuden lapsissa. Että Jumala katsoi armossa tehdä minutkin eläväksi 15-vuotiaana. Jotkut kohtaa pellolla Jeesuksen, jotkut hevosen rattailla, jotkut niin poispäin, mutta minä kohtasin saunalauteen Jeesuksen. Mä oon kiitollinen siitä, että mä saan nähdä uskossa, vaikka huonolla menestyksellä, mutta saan olla Jeesuksen omaa. Ja mua koiteltiin eräästä vakavasta asiasta paljon. Annatko anteeksi vai kannatko vihaa? Mä olin menossa kokousta pitämään. Ja mulle soitettiin pastori, että sä oot tulossa kokousta pitämään. Mä sanoin, niin on tulossa. Enkä peru. Joo, kyllähän sen tietää, että et sä perukkaa puheita, minkä sä lupaat, niin sä kyllä tulet. Mutta kysymys ei ole siitä. Vaan kysymys on vähän vakavemmasta asiasta. Täällä asuu sen, täällä on kokouksessa sen pojan täti, joka tappoi sinun veljen tytön. Minä sanoin, että mä oon Herran palvelija. Ja mä oon uskovainen ihminen. Mä en voi mennä puhujapönttöön, jos mä kannan vihaa. Antakaa naisen tulla kokouksiin. Ja minä juttelin sen naisen kanssa. Mä oon niin hartaan kiitollinen, että Jumala on vapauttanut mut kaikesta turhasta perinnän säännöksistä. Ja jos ei ihminen vapaudu menneisyydestä, niin se on kuolema tulee mukana. Se tekee kuolemaa. Ja kuolema on kaikki kateus, katkeruus, valhe ja petos. Se on kuolemaa. Enkä mä halua velit näytellä täällä. Mä en ole onnistunut niin hyvin kuin pitäisi, mutta mä haluan seisoa Jeesuksen kanssa. Mä oon mieluummin yksi Jeesuksen kanssa kuin väärien ystävien kanssa.
Leukku, sä saat auttaa mä tässä laulussa. Onko tää sit sopivan korkea? Joo, huomenta kilippa. Niin paljon sydän huokaa ja paljon valitaan. Niin paljon sydän itkee, en voisi ymmärtää. Vain isä taivaan kiitos herroille. On ollut hienoa saada olla tässä kokouksessa ja kuulla näitä mahtavia todistuksia. Muun muassa Ale, mitä kertoi siitä, että Jumala yleensä valitsee sen, mikä ei mitään ole. Aamen. Jumala on erikoinen niin kuin ajattelu siinä, että hän ei anna kunniaa ihmisille, vaan hän haluaa itse sen kunnian. Ja Jeesuksen opetuslapsetkin, niin olisi ajatellut, että ne ottaa sieltä. Hän ottaa ja valitsee sieltä kirjanoppineista ja fariseuksista, jotka edustivat tätä uskonnollista maailmaa vahvasti. Mutta ei. Hän valitsi sieltä tavalliset kalastajat ja yksinkertaiset miehet niin kuin koulutuksensa perusteella.
mutta ne oli helppo seurata Jeesusta, kun ne ei ollut liian viisaita. Monta kertaa meidän ongelmamme on se, että me luulemme olevamme niin viisaita ja tietävämme kaiken. Ja se voi olla joskus esteenä Pyhän Hengen toiminnalle. Täällä on ollut monia mun ystäviä vuosien takaa ja on iloinen muun muassa Putesta. Meillä oli joskus yhteisiä aikoja, kun opetin häntä määrätyssä paikassa ja nyt hän tuli mun luokseni, en ole vuosien nähnyt häntä, että 7 vuotta ollaan jo oltu uskossa, kun Aamen. Jeesus pelasti. Aamen. Sille voi vaikka taputtaa. Aamen. Ja Valte on mun hyvä ystävä. Valte soittelee mulle vähän väliä ja kertoo, että näin niitä vuosia nyt täällä ja päiviä vietetään. Ja ikävä on, kuin kaaleita nää. Ja mun äiti, joka on melkein 90, niin hän ei jatkuvasti sitä samaa sanoa, että kukaan ei käy. Me käydään joka päivä siellä hänen luona, mutta kukaan ei käy. Että kyllä se näin sitten... Mutta ei ole kaaleita vieraita. Huomaa sen, että sitä tulee sitten enemmän valitettua monista asioista. Mutta kyllä ymmärrän sen, kun on ollut vuosia ja elämän sellaisia tilanteita, että kaikki on ollut käymässä ja aina on tullut porukkaa. Ja sitten porukat yhtäkkiä, niin osa lähtee täältä kirkkauteen ja sitten nämä nuoremmat jää, ne on niin kiireisiä, että eihän ne kerkeä tulla vanhuksia kattoa. Mutta Jumala siunatkoon kaikkia teitä ja on ollut ilo saada olla täällä. Nämä naiset täällä, niin ne on kyllä siinä mielessä eduksi, että aurinko paistaa sinne päin, kun me hytistään täällä, kun aurinko pääsee paistamaan, niin alkaa olla jo kylmä. Nostaanko ylös vähän täällä, niin vähän voidaan oikeastaan jäseniä. Rukoillaan tässä samalla. Herra, kiitos, että sinä olet se, joka olet keskipiste kaikessa meidän julistuksessa, lauluissa. Sä olet koko meidän elämämme keskipiste. Kiitos pelastuksen armosta. Kiitos siitä, mitä olet tehnyt, Herra, kun olet pelastanut, Herra, täällä niin monia. Ja me rukoilemme, että voisit tänä iltana puhua myös niille, jotka eivät sinua vielä tunne. Vedä Pyhän Henkesi kautta. Vedä pelastukseen. Katkaise niitä siteitä ja kahleita, jotka sitovat tähän maailmaan. Anna Pyhän Hengen voitelu ja voima olla niin väkevästi tässä loppuhetkessäkin, niin kuin tässä kokouksen aikana, että me saamme kokea, että sinä olet meidän keskellämme. Anna sinun läsnäolosi vaikuttaa. Ja kaikki elämä, estävät voimat. Kiitos, Jeesuksen Jeesus. Nimessä olkoon sidotut. Kiitos, ja väistyköön, Jeesuksen totisesti Jeesus. Nimessä ja veressä. Herra, niin, että me saamme kokea sellaista vapautta, Herra, sinun kasvosi edessä. Kiitos, että sinä vahvistat sanasi, niin kuin Raamattu meille lupaa. Jeesuksen nimessä, istukaa korvaa. Mä en varmaan nyt laula, koska tämä aika rientää. Ja luen täältä apostolien teoista. Kyllä me se laulukin kuunneltaisi mielellään. Siihen aikaan kuningas Herodes otatti muutamia seurakunnan jäseniä kiinni kiduttaaksensa heitä. Ja hän mestautti miekalla Jaakobin, Johanneksen veljen. Ja kun hän näki sen olevan juutalaisille mieleen, niin hän sen lisäksi vangitutti Pietarinkin. Silloin olivat happamattoman leivän päivä. Ja otettuaan hänet kiinni, hän pani hänet vankeuteen ja jätti 4 nelimiehisen sotilasvartioston vartioitavaksi aikoen pääsiäisen jälkeen asettaa hänet kansan eteen. Niin pidettiin siis Pietaria vankeudessa, mutta seurakunta rukoili lakkaamatta Jumalaa hänen edestänsä. Ja yöllä, sitä päivää vasten, jona Herodeksella oli aikomus viedä hänet oikeuden eteen, Pietari nukkui 2 sotamiehen välissä, sidottuna 2 kahleella, ja vartijat vartioitsivat oven edessä vankilaa. Ja katso, hänen edessään seisoi Herran enkeli, ja huoneessa loisti valo. Ja enkeli sysäsi Pietaria kylkeen, ja herätti hänet sanoen, nouse nopeasti, ja kahleet putosivat hänen käsistään. Ja enkeli sanoi hänelle, vyötä itsesi ja sido paula anturat jalkaasi, ja hän teki niin. Vielä enkeli sanoi hänelle, heitä vaippa yllesi ja seuraa minua. Ja Pietari lähti ja seurasi häntä, mutta ei tiennyt, että senkään enkelin vaikutuksesta tapahtui, oli totta, vaan luuli näkevänsä näyn. Ja he kulkivat läpi ensimmäisen vartion ja toisen ja tulivat rautaportille, joka vei kaupunkiin. Se aukeni heille itsestään ja he menivät ulos ja kulkivat eteenpäin muutamaa katua.
ja yhtä äkkiä enkeli erkani hänestä. Kun Pietari tointui, sanoi hän, nyt minä totisesti tiedän, että Herra on lähettänyt enkelinsä ja pelastanut minut Herodeksen käsistä ja kaikesta, mitä Juudan kansa odotti. Ja päästyään siitä selville, hän kulki kohti Marian, Johanneksen äidin taloa, sen Johanneksen, jota myös Markukseksi kutsuttiin. Siellä oli monta koolla rukoilemassa. Ja kun Pietari kolkutti eteisen ovea, tuli siihen palvelijatar nimeltä Roode kuulostelemaan. Ja tunnettuaan Pietarin äänen hän iloissansa ei avannut eteistä, vaan juoksi sisään ja kertoi Pietarin seisovan portin takana. He sanoivat hänelle, sinä hourit. Mutta hän vakuutti puheensa todeksi, niin he sanoivat, se on hänen enkelinsä. Mutta Pietari kolkutti yhä, ja kun he avasivat, näkivät he hänet ja hämmästyivät. Niin hän viittasi kädellään heitä vaikenemaan ja kertoi heille, kuinka Herra oli vienyt hänet ulos vankeudesta ja sanoi, ilmoittakaa tämän Jaakobille ja veljille, ja hän lähti pois ja meni toiseen paikkaan. Mutta kun päivä koitti, tuli sotamiehelle kova hätä siitä, mihin Pietari oli joutunut. Ja kun Herodes oli haettanut häntä eikä löytänyt, tutki hän vartioita ja käski viedä heitä rangaistaviksi. Sitten hän meni Juudean kasereaan ja oleskeli siellä. Tämä Raamatun kohta oikeastaan oli se, mistä mun tulee puhua, koska mä koin sen, että se laskettiin tänä aamuna mun sydämelle. Mä taistelin tämän sanan kanssa, että mitä mä nyt teen, että otanko mä jonkun tutun aiheen, jonkun sellaisen, mistä mä tiedän, että mä voin varmasti puhua. Mutta jotenkin vaan se sisimmässä niin kun alkoi syttymään, ja kun mä tutkin ja luin tätä Raamatun kohtaa, jota monta kertaa olen lukenut ja tietoinen sen sisällöstä, niin siinä tuli esille tällainen taistelutilanne, jossa poliittinen maailma alkoi vainoamaan uskovia. Sitä ennen oli jo 8. luvussa kerrottu, kuinka uskonnollinen maailma vainosi alkuseurakuntaa. Mutta siinäkin tilanteessa tapahtui, että Jumalan maailmasta tartuttiin tämän pahimman vainojan elämään, eli Saulukseen. Hän vainosi Jumalan seurakuntaa, mutta Jumala eräässä tilanteessa vaikutti niin, että Saulus tippui hevosen selästä ja hän tuli sokeaksi. Ja Jeesus ilmestyi hänelle ja sanoi, Saul, Saul, turha on sinun potkia tutkainta vastaan. Ja Jumalan maailmasta näytettiin se, että Jumala on kansansa, kaiken kansansa takana ja seisoo niiden puolesta, taistelee niiden puolesta. Ja siinä mielessä tämä kertomus on siitä, kuinka sitten tämä maailma, yhteiskunta alkoi vainoamaan uskovia. Ja kuinka Jumala puuttui taas sitten siinä tilanteessa voimallisesti myöskin, niin että seurakunta sai kokea ihmeellisen avun niihin rukouksiin, mitä he rukoilivat. Voitaisiin oikeastaan sanoa, että tämän otsikko, tämän aiheen otsikko olisi seurakunnan salainen ase, rukous. Aamen. Jostain syystä mä koen, että mun on täytynyt tänään puhua rukouksesta ja jatkaa siitä rukouksesta. Puhukaa enkä mikki lähemmäs. Koska rukous on se suuri salaisuus, missä Jumala toimii ja minkä kautta Jumala voi vapauttaa voimansa meidän keskuudessa. Ja tässä kohdassa, mitä nyt luin, niin siinä ensinnäkin ilmenee se, että rukouksen kautta Jumala rajoitti pahan vallan toimintaa. Aamen. Se ei voinut mennä niin pitkälle kuin se olisi halunnut, vaan Jumala rajoitti sitä. Tämä kuningas Agrippa, niin hän oli Herodes suuren pojanpoika. Herodes oli sellainen, joka ne lapset silloin 2 vuotta ja sitä nuoremmat niin tapahti. Ja huomaan, että näiden kuninkaiden kohdalla polvesta toiseen, niin kun siellä oli kylvetty tätä pahuutta, niin se pahuus niin kuin meni suvusta ja polvesta toiseen. Ja se jatkui sitten seuraavan polven kohdalla. Se oli sellainen kirous, mikä seurasi sitten näitä kuninkaiden sukuja ja toisia kuninkaita, jotka heistä polveutuvat. Mutta Agrippa oli juutalaisten keskuudessa suosittu, koska hän oli puoli juutalainen. Ja hän monella tavalla osallistui heidän Jumalan palveluksiinsa, auttoi heitä, antoi rahoitusta. Ja siinä mielessä hän sitten haki tällaista poliittista suosiota. Hän ei enää ajatellut sitä, mikä on totuus, vaan miten hän saisi paremman aseman ja vakiintuneman aseman siinä yhteiskunnassa. Ja kun hän sitten otti
ja vangitutti Jaakobin, joka oli Johanneksen veli ja Sebedeuksen poika, niin hän mestautti Jaakobin, surmasi hänet. Ja sillä tavalla hän huomasi, että juutalaiset olivat hyvin siitä suosiossa, antoivat hänelle suosiota ja olivat mielissään, kun Jaakob surmatti, mestattiin. Ja niinpä hän sitten ajatteli, että nyt seuraavaksi, kun tämä menee näin hyvin eteenpäin, tämä hänen asemansa vahvistuu, niin hän vangitutti sitten seuraavaksi Pietarin. Nämä kaksi henkilöä olivat merkittäviä johtajia alkuseurakunnassa. Ja Pietari erityisesti oli voimallinen Jumalan ase, jota Jumala käytti monessa eri tilanteessa. Ja paholaisella oli myös tarkoitus siellä, että kun se saa käytettyä tätä kuningasta niin, että tämä kuningas todellakin surmauttaa nämä johtavat miehet siinä seurakunnan keskellä, niin se oli tavallaan niin kuin sitten semmoinen pelko, että siinä käy niin, että seurakunta lakkautuu ja se ei voi toimia enää, koska sen johtajat sillä tavalla on tuhottu. Ja niinpä sitten oli tilanne, jossa Pietari joutui vankeuteen ja kysymys oli siitä, että seuraavana päivänä, kun pääsiäinen olisi ohi, niin Pietari surmattaisi, mestattaisi. Ja oli kysymys elämästä ja oli kysymys kuolemasta ja siitä, kuinka pitkälle vihollinen voisi niin kuin edetä tässä tilanteessa. Mutta Jumala puuttui tilanteisiin. Se ei voinut enää jatkaa sen pitemmälle paholaisen voimaisen vaikutus, vaan Jumala puuttui siihen väkevällä ja voimallisella tavalla. Kun ajattelen sitä, kuinka paholaisen haluaisi tuhota meidät uskovat, niin kuin alkuseurakunnassakin, niin se on monen kohdalla onnistunut. Se on erikoisesti ottanut kohteekseen Jumalan palvelijat, Jumalan sellaiset aktiiviset toimijat ja halunnut tuhota heidän elämänsä. Koska sen kautta, kun se saa tuhotuksi näitä palvelijoita, jotka ovat antautuneet Jumalalle, jotka ovat vastuussa Jumalan kansan keskuudessa, niin se ajattelee, että sillä tavalla se pystyy estämään Jumalan seurakuntaa kasvamasta ja menemästä eteenpäin. Mutta onneksi se on erehtynyt siinä, koska on Jumalan voima, joka rajoittaa sitä niin, että sillä ei ole kaikki valtiutta niin kuin Jumalalla on. Jumalalla on kaikki valtius, Jumala on kaikki tietävä, Jumala on kaikkialla oleva. Hän on niin suuri, että Jumala pitää hänet niin kuin koiraa hihnassa, että sen valta on rajoitettu. Ja sen johdosta se ei voi mennä sen pitemmälle kuin Jumala sallii. Seurakunnan, te olette kyllä niin hiljaisia, että jos te tota jatkatte, niin mäkin kohta luulen, että me tukevat. Tiedätkö, mä tarvin teidän tukea. Ei hämäläisittäin. Lähdette mukaan ja rukoilette, olette siinä, koska tässä on kova taistelu tänä hetkenä saada tämä saarna läpi. Aamen. Ja mä en selviä ilman pyhää. Kiitos Jeesus. Totisesti. Mä en selviä ilman teidän tukea rukousta. Joo. Koska kiitos, me itsekin koetaan, että on valtavan vaikea lähteä kiitos, Jeesus. Puhetta eteenpäin. Mä tiedän, että mä oon saanut sen puheen, mutta jotta mä pääsen sen läpi, niin mä koen, että... Kiitos, että Jeesus. Autat Hentryä, Herra. Nosta, Herra. Sytytä, Herra. Se voimassa. Niin kuivaa, että on pakko saa vettä. Voi elävä Jeesus. Kiitos, Jeesus. Nosta ja kanna. Anna, Herra, voitelus, Herra. Tämä taistelu on alusta lähtien Jumalan ja paholaisen välillä. Kun Jumala loi ensimmäisen ihmisen, hänellä oli erittäin hyvä tarkoitus siihen kaikessa. Jumala pisti niin hienot olosuhteet, että ei voinut olla sen parempaa, sen kalliimpaa. Totisesti. Huomaatteko yhden asian? Ihminen ei ole koskaan tyytyväinen siihen, vaikka sillä olisi kultakadut ja vaikka sillä olisi kuinka hienot olosuhteet, niin ihminen ei ole koskaan tyytyväinen. Joo. Sen tähden sielun vihollinen saa otteen ihmisissä, että ihmiset alkavat tekemään syntiä ja saattavat rikkoa sen kauniin, mitä Jumala on rakentanut. Ei Jumala halunnut, että Adam ja Eeva lähtee sieltä paratiisista, vaan Jumala halusi, että olkaa siellä, nauttikaa kaikesta. Se on kuva Jumalasta, mitä hän todellisuudessa on.
Aamen. Hän on hyvä Jumala. Kiitos ihan Jeesus. Siis perille saakka. Hän on täynnä rakkautta. Hän haluaa osoittaa sen rakkauden meille kaikille meidän omassa elämässä. Joo, kiitos Jeesus. Mutta jollemme me tajua sitä, niin me voimme rikkoa kaiken kauniin, mitä Jumala on tarkoittanut meidän elämällemme. Ja nyt tämä taistelu lähti silloin jo, kun ensimmäinen ihmispari lankesi, niin jollain tavalla se suunnitelma näytti menevän pieleen, mikä Jumalalla oli. Ei jäänytkään pysyvästi ihminen sinne paratiisiin, vaikka Jumala oli niin tarkoittanut. Miksi? Ihminen rikkoi kapinallaan Jumalaa kohtaan. Teki syntiä. Luotti enemmän siihen, mitä saatana heille sanoi ja mitä saatana heille kylvi. Ja sen siemenen tähden, mitä he siellä saivat aikaan, niin se synti sai aikaan sitä sukupolvesta seuraavalle menevää syntiä. Pojasta tuli murhamies. Ja miten sitten jatkui? Pahuus jatkui. Ja Jumalan tuomiot kohtasivat tänä aikaisia yhteiskuntia sen tähden, että synti sai niin hirvittävän aseman heidän keskuudessaan. Ei olisi ollut mitään mahdollisuutta, ellei Jumalan suunnitelmat lunasta ja tulee lunastamaan. Aamen. Kiitos Jeesus. Toteutunut. Ja Jumalalla oli suunnitelma, että hän laittaa oman poikansa likoon. Hän, joka ei säästänyt omaa poikaansakaan, vaan antoi hänet alttiiksi. Kiitos Jeesus. Kuinka hän ei lahjoittaisi kaikkea muutakin, mitä elämään. Totisesti. Väkevä Jeesus. Kaikki. Siksi me voimme sanoa, että ollaan onnellisia, kun saadaan olla uskossa. Jos tosissamme olemme uskossa ja palvelemme vilpittömästi Herraa, tämä maailman ihanin asia. Aamen. Ei ole sen parempi. Halleluja. Tiedän, koska 56 vuotta olen saanut olla uskossa ja on ollut monta tilannetta, jolloin olisin voinut katkeroitua, olisin voinut olla täynnä vihaa. Olisin voinut olla pahuutta täysin, jos olisin sen tien valinnut, mutta en valinnut. Miksi? Koska Jeesus on... Aamen, totisesti. Ihan niin kuin todisti täällä Ale ja moni muu. Mutta tämä suunnitelma, se vei aikaa ennen kuin se toteutui. Se vei aikaa. Ja se johti siihen, että ihminen, Jumalan poika piti tulla ihmiseksi. Hänen piti tulla niin kuin me, osalliseksi verestä ja osalliseksi lihasta ja olla kuin ihminen on. Olla kiusattu niin kuin kuka tahansa meistä. Jeesuksella oli kiusauksia ja koetuksia, mutta ilman syntiä hän ei langennut niihin. Mutta häntä kiusattiin, saatana kiusasi häntä. Ja Jumala salli sen kiusattavaksi. Aivan niin kuin tässä kertomuksessa, Jumala salli, että toinen pelastui ja toinen mestattiin. Jaakob mestattiin. Ja Pietari sai elää. Emme aina ymmärrä Jumalan menetelmiä, eikä meidän tarvitsekaan ymmärtää, mitä meidän täytyy tehdä. Meidän pitää nöyrtyä. Meidän pitää sanoa, Herra, en tiedä, mitä varten näin olet sallinut. Mutta oi Jeesus, tiedän, kiitos Jeesus. Aamen, halleluja. Kiitos näin Jeesus. Kun me nöyrymme, niin Jumalan henki nostaa meidän. Kiitos Jumalan Jeesus. Jumalan henki antaa meille silloin sellaisen, että me saamme kuin siivet ja nousemme niiden tilanteiden yläpuolelle. Ja siitä alkaa hengellinen kasvu. Siitä alkaa näkyä mikä hengen hedelmä. Aamen. Lahjat on Jumalalta sitä varten, että evankeliumi menisi voimallisesti eteenpäin. Ne ovat sitä varten, että yliluonnolliset ihmeet tapahtuisi meidän keskuudessamme. Sitä varten, että Kristuksen nimi tulisi korotetuksi. Ne on enemmän kuin inhimillinen ponnistus. Aamen, kiitos Jeesus. Ne on enemmän kuin oma viisaus. Ne on Jumalan maailmasta lahja seurakunnalle ja Jumalan omille. Aamen. Niin että me saamme kokea tänä päivänä vielä, että ne astuvat voimaan. Ja ne ovat voimassa. Ja nyt Jeesus, jonka Jumala lähetti lunastamaan meidät saatanan orjuudesta, sielunvihollisen juonista ja kokemaan, että me olemme vapautetut. Siitä synnin orjuudesta, mikä meitä on sitonut, siitä saatanan orjuuttavasta, kahlitsevasta voimasta. Ja hänen piti tulla ihmiseksi. Miksi? Hän ymmärtää meitä. Hän tietää, millaista tekoa me olemme. Hän tuntee ja tietää tarkalleen sen, mitä ihminen kokee. Eikä hän tullut tuomitsemaan maailmaa,
vaan että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Kiitos Jeesus. Sinun valtava rakkaus. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Mitä se muuta on kuin rakkautta? Ymmärrämmekö me sen rakkauden? Osaammeko antaa arvoa sille, että Jumala ei hetkessä pyyhkäse meitä kaikkia pois? Niin kuin Assyriasta leirissä enkeli 185 000 miestä surmasi yhtenä yönä. Näemmekö ja arvostammeko Jumalan rakkautta? Hän, joka ei säästänyt poikaansakaan. Meillä on aika kaaleet ja kaaleet pysähtyä tänä iltana. Totisesti. Meillä on aika todella kääntyä Jumalan puolin ja tehdä parannusta. Amen. Lähteä täysillä seuraamaan Jeesusta. Elävä Jeesus. Hän tuli maan päälle ihmiseksi. Ja kun ajattelemme sitä, mitä Jeesus kohtasi ihmisiä, niin hän rakasti näitä ihmisiä. Hänen rakkautensa ja se, että hän ei tuominut ketään, veti puoleensa syntisiä. Ja oikeastaan hän viihtyi enemmän syntisten kanssa kuin fariseusten kanssa. Silloin kun me omimme niin kuin uskonnon, että se on meidän omaamme täysin, niin on vaara, että me silloin ajaudumme farisealaisuuteen. Me luulemme enemmän itsestämme kuin me olemme. Vain Jumalan armon kautta me voimme olla jotain. Vain Jumalan armon kautta me voimme olla jotain. Aamen. Kiitos Jeesus. On tänäkin iltana voimassa meidän kaikkien. Kiitos Jeesus, totisesti. Joka syntinsä tunnustaa ja ne hylkää, hänelle tapahtuu laupeus. Ja Jeesuksen Kristuksen veri puhdistaa. Amen. Kiitos Jeesus, väkevä Jeesus. Jotta hän voisi lunastaa meidät, sovittaa meidät Jumala edessä. Siksi hänen piti 30-vuotiaana, 33-vuotiaana, hän ensin näytti, mikä on, millainen Jumala on elämän kautta, kun hän eli ja kulki maan päällä, kohtasi ihmisiä. Niin hän näytti sen. Hän oli kaikkia teeskentelyä farisealaisuutta vastaan, mutta missä hän näki vilpittömiä ihmisiä, jotka etsivät häntä, niin hän osoitti rakkautta niille. Aamen, kiitos Aamen. Jeesus. Hyvä, tota juuri mä tarvitsen. Joo. Hallelujaa. Kiitos väkevä Jeesus. Mutta hän tiesi myös, halleluja. Se johtaisi. Kiitos se Jeesus. Se johtaisi sinne ristille. Oi ja Jeesus. Tässä menen siihen alkuun. Se taistelu, mikä oli paratista lähtien. Se, mikä siirtyi Golgatalle, koska paholainen yritti tuhota Jeesuksen. Taistelu päättyi siihen, että Jeesus sanoi, se on täysin. Aamen, halleluja. Hän kuolemallaan kukisti sen, jolla oli kuoleman vallassa. Hän voitti kuoleman vallat, koska hän voitti sielun vihollisen vallat ja voiman. Sanotaan, että hän astui alas tuonelaan ja hän siellä julisti sitä totuutta, sitä voittoa, mikä Golgatallan tapahtui, mitä hän riisui. Hän otti avaimet. Ja asetti ne julkisen häpeän alaiseksi. Totisesti. Roomalaiset toivat valloitetusta maista niitä, jotka olivat valloittaneet. Ne kulkivat sitten siinä orjuutettuina ja valloitettuna näiden sotilaiden jäljessä. Niin hän näytti, että näin sieluvihollisen voimat on alistettu, kukistettu ja voitettu perusteellisesti. Ja se merkitsee, että Jumalan seurakuntaa ei Tuonelan portit voi vavisuttaa eikä voi. Aamen. Kiitos Jeesus. Se merkitsee sitä, että seurakunta silloinkin kun täällä tuhoutuu kaikki, niin seurakunta nousee. Aamen. Jumalan maailmassa tapahtuu se, että kun tämä maapallo tuhoutuu, sen pinta tuhoutuu ydinsodan vaikutuksesta. Jumalan kansa on edelleenkin voimassa ja elossa. Aamen. Meitä ei voi tuhota mikään voima maailmassa. Halleluja. Jumalan seurakunta on niitä, jotka ovat ihmisiä elävistä kivistä, niin kuin Pietari kirjoittaa. Ne on Jumalan seurakunta. Kiitos ei Jeesus. Ei teltta, ei rakennukset, vaan Jumalan lapset, mitkä ovat uudesti syntyneet Jumalan hengestä Halleluja. Ja sanan vaikutuksesta. Kiitos. Kuolema, minkä hän kuoli, oli voitto meille kaikille. Aamen. Mutta se ei jäänyt siihen.
Jumalan aamen oli siinä, kun Jeesus nousi kolmantena. Aamen totisesti. Se oli siinä. Aamen. Hän vuodatti verensä sovitukseksi meidän syntimme edestä, mutta hän näytti sen, että se oli totta. Se oli Jumalan edessä hyväksytty uhri. Kaikkien meidän edestä. Muita uhria enää tarvita. En tiedä, miksi eistakas menee. Ja hän ilmestyi noin 500 ihmiselle. Hei, tämä on totta, tämä meidän homma. Amen. Tämä on totta. Amen. Hän elää. Amen. Sanokaa ne muutkin, eikä vaan aleja. Hän elää. Amen. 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 Näin juuri. Ja se merkitsee, että mekin saamme elää. Amen. Ja todella elää. Ei tarvitse nyyhkyillä, vaan saadaan iloita ja riemuita pyhässä hengessä. Ja kato. Jumala järjesti sen, että pyhä henki tuli meihin. Aamen, kiitos Jeesus. Jotkut ovat kyllä pyhän henkin tomppeleitakin, mutta Jumala on temppeleitä. Ja kun pyhä henki asuu meissä, niin tiettykö, ei vihollisella ole valtaa meihin. Jumalalla on paljon enemmän annettavaa. Nyt mä yritän mennä tähän tekstiin Hallelujaa. Mä oon niin kuin ihmeissäni siitä, että kun tämmönen tilanne oli, että Pietari piti seuraavana aamuna mestauttaa, niin tiedättekö mitä hän teki? Hän nukkui. Hän nukkui. Herodes oli laittanut 16 miestä vartioimaan tätä yhden. Kyllä uskomaton vaarallisia. 16 ihmistä piti vartioida tätä miestä. Ja vielä sitten laitettiin niin, että yleensä oli vasemmasta kädestä vaan oli sidottu kaaleella siihen vartijaan, niin kaksi vartijaa oli molemmilla puolilla ja ne oli sidottu sitten Pietarin kädet heihin kaaleilla. Tämä mies ei liiku mihinkään. Ja siellä oli vielä lisäksi miehiä, jotka sitten 3 tunnin kuluttua aina tulivat vartioimaan. Ja pitivät niin, että tämä mies ei täältä karkaa. Tämä roomalainen valta, joka täällä vallitsee, ja se ei tule pettämään. Siellä se Pietari on ja pysyy. Mutta ei huomannut yhtä asiaa. Se oli Jumalan palvelija. Aamen. Jumalan palvelija. Ja joku siellä oli sillä Pietarilla semmoinen valtava vakaus, kun se nukkui niiden miesten keskellä. Ajatelkaa nyt itse, että oli uhkana, että huomenna tapetaan se, mestataan. Ja hän piti niin sikeetä unta, että enkelin piti tökkästä oikein, että herää nyt äkkiä. Mistä se tuli? Varmasti muun muassa siitä, että seurakunta rukoili lakkaamatta. Koko yön läpi ne rukoili ja ne pyysi Jumalalta vapauta Pietari. Toinen asia on se, että Jumala oli jo jollain tavalla, etukäteen Jeesus oli ilmaissut sen, että sulle tulee olemaan tehtävä mun valtakunnassa. Ja hän antoi ymmärtää, että Pietari ei kuole äkisti. Niin mikä siinä sitten on, kun käy vaan nukkumaan, niin näin, nukkumaan vartijoiden viereen. Huomaatko, Jumalan ihminen vastoinkäymisissä voi asennoitua, että kaikki on niin, että ei tästä selvitä. En pääse tästä millään enää niin kuin vapautumaan. Tai sitten voi luottaa siihen, että Herra on minun kanssani. Ei minulla tapahdu mitään, ellei Jumala saa. Mulla on semmoinen tunne tässä tänään, kun olen tätä ajatellut, mitä Jumala haluaa tämän kautta puhua. Että Jumala tänä iltana tökkäsee jotain ihmistä, tai on jo tökännyt, että herää! Aamen. Totisesti. Herää! Älä jää sinne vankeuteen, jos Jumala on tarkoittanut sinut vapauteen. Moni jää sinne, vaikka jumalallinen pelastus on olemassa. He jäävät sinne. Eivätkä tajua, että Jumalan maailmasta on lähetetty jumalalliset voimat, niin kuin enkeli lähetettiin tähän tilanteeseen. Ja se tökkäsi Pietari, että nousepas nyt ylös. Pietarin puoli pyöryksissä, eikä mennänyt tajuta missäkään ollaan. Niin koko ajan neuvottiin, että laita kengät jalkaan, pyötä itsesi ja niin edelleen. Niin ohjattiin tätä miestä täydellisesti, että se pääsee vapaaksi sieltä vankilasta. Kiitos Jeesus. Seurakunta rukoili lakkaamatta. Huomaatteko, mikä ase oli seurakunnalla?
Se oli rukouksen ase. Ei hän turvautunut toisiin poliitikkoihin ja kuninkaan sukulaisiin, voisitteko vähän auttaa, ja yrittänyt käyttää diplomatiaa, että nyt olisi tämmöinen tilanne, voisiko mitenkään niin kuin järjestää jotain niin, että Pietari pääsi vapauteen. Ei. Mutta heillä oli usko ja luottamus Jumalan mahdollisuus. Ja kun he alkoivat rukoilemaan hartaasti, niin mitä Raamattu sanoo? Vanhuskaan rukous voi paljon, kun se on harras. Paljon. Rukous voi paljon, ystävät. Ja mulla on semmoinen kokemus, että Jumala haluaa puhua meille tänä iltana siitä, että jälleen rukousalttari tulee. Ja se, kun alttari on tulessa, niin mekin olemme tulleet. Aamen. Että Jumalan pyhä henki saa jälleen antaa meille sitä uskon henkeä, että jotain Jumala tulee tekemään. Liian paljon tässä meidän keskuudessamme on sitä, että liian monet saavat olla kärsimystensä keskellä, sairauksiensa keskellä. Ja he odottavat vapautusta. He odottavat sitä, että Jumalan jälleen lupaukset astuvat voimaan meidän keskuudessamme. Ei ole päättynyt Jumalan. Ei ole päättynyt Jumalan teot. Ne jatkuvat edelleenkin. Kysymys on meistä. Haluammeko me rukoilla niin, että taivas kuulee ja vastaa? Haluammeko me antautua Jumalalle totisesti niin, että tuli pauttaa meidän sisimmässämme? Ja se vie meidät viemään apua sinne Romaniaan. Se vie meidät viemään sanomaan Jeesuksesta Kristuksesta. Vai tyydymmekö vaan siihen, kun mulla on hyvin? Meidän porukalla on hyvin. Autotkin on nyt niin hienoksi vaihdettu. Ei ole mitään hätää enää. Ja vielä saisi omakotitalo ja kesämökin. Mutta missä palaset tuli, että me saatais voitettua siellä Jumala? Aamen, totisesti Herra. Missä se tuli, joka pistää meidät Jumalan edessä vaikeroimaan ja etsimään Jumalan kasvoja? Anna herätys, Herra! Aamen. Jumala antaa sen meille, jos me sitä janoamme. Hän laskee sen hengen meidän yllemme. Olin itse tässä jonkun aika taaksepäin, niin olin luovuttamassa, että enää julista muuta kuin kotiseurakunnassa. Ja joillekin kuvasi sitä, että mä koen niin kuin sitä, että mä oon niin kuin lentokone laskeutunut kiitoradalle ja jonkun aikaa se vielä siinä menee, mutta pikkuhiljaa jätän näitä tehtäviä, kun mullakin alkaa olla ikään, vaikka kukaan ei usko sitä. Sitten joku tapahtui, joku niksahti varmaan. Ja Jumala alkoi niin kuin... Kiitos Jeesus, totisesti. Ja sitä mukaan, kun mä vähenen itsessäni. Aamen. Mä koen, että halleluja. Minusta ei ole tähän työhön. Tänä aamunakin, tiedättekö, niin soitti pikku Henkka. Ja hän sanoi, että mä sain Herralta sanan sulle, että mene rohkeasti, Herra on sinun kanssa. Aamen. Kiitos Jeesus. Ja joku sanoikin mulle, että ei se tainnut olla vielä pakkolasku eikä lopullinen lasku, vaan välilasku. Ja mä itse olen kokemassa, että jotain on Jumalan maailmasta tulossa enemmän. Ja se ei ole meistä, että me olemme jotain. Vaikka mullakin on kokemusta monia vuosia. Mulla on koulutusta myöskin. Tiedättekö mitä? Sillä mitä väliä on Jumala saa käyttää minua vain astiana. Aamen, totisesti. Mutta minulla on edelleenkin se usko, että Jumala toimii. Ja hän parantaa sairaita. Ja hän tekee ihmeet ilman määrää. Sillä hän on voimallinen Jumala. Ja kysymys ei ole minusta eikä sinusta, vaan siitä, saako Jumala meitä käyttää. Aamen. Niin, että me emme itse luule itsestämme jotain suurta, koska me emme voi tehdä mitään ilman häntä. Me tarvitsemme pyhän hengen vaikutusta. Me tarvitsemme sitä, että Jumalan henki pääsee toimimaan meidän keskuudessamme. Mutta meidän on herättävä. Minkä nykäisyn sinä tökkäyksen tarvitset, että sinä heräät? Nyt on se aika nousta, taistella, rukoilla ja vetää niitä Jumalan enkeleitä meidän keskuudessamme, jotka vapauttavat niitä, jotka on sidottuna vankilaan. Totisesti. Nyt ulos niistä vankiloista. Nyt ulos niistä siteistä, sillä Jumala on jo sinut vapauttanut. Jumala on jo osoittanut sinulle, että lähde liikkeelle, ovet on auki. Ja kun Pietari lähti liikkeelle, niin kaikki ovet oli auki. Ei vartijatka voinut oikeastaan mitään tehdä, ne oli niin kuin pyöryksissä.
vaikka siellä olisi 100 vartijaa, niin ei ollut mitään väliä sille, kun Jumala lähti toimimaan. Sitten kun Pietari on ulkona, niin vasta silloinhan herää kunnolla tajuta, jaa, missäs mä nyt olikaan? Nyt mä oon täällä. Enkeli oli ja osoitti sen, että se taisi olla tosissaan enkeli. Hallelujaa. Enkka. Kiitos. Oli mulla kyllä nenäliinakin. Sanna pitää huolen aina, että se on niin märkä jo, että mun pitäisi jatkaa, kun mä vaan muistan, mistä mun piti puhua. Meillä oli siellä ulkona. Hyvä, että kuuntelit. Joo, mutta ajatelkaa, että sitten hän menee sinne, missä se rukouskokous oli. Niitä oli varmaan sadoittaa, koska tuhansia oli tullut uskoon. Pietarikin, kun saarnasi 3000 valten, tuli uskoon. Oli vähän saarna. Me saarnataan 3000 saarnaa. Hyvä, että yksi tulee uskoon. Mutta miksi tuli uskoon? Pyhän ennen vaikutuksen. Aamen. Helluntain herätys, kun on ollut väkevä herätys, jota Jumala on käyttänyt. Mutta me tarvitsemme uudelleen tajuta sen, että me emme selviä ilman Pyhän Henkeä. Mäkin olen teologi ja teologian maisteri. Mutta ei se mitään merkitse, jollei Pyhä Henki saa käyttää minua. Jos Paavali todellakin teologina ja viisana miehenä tarvitsi Pyhän Henkeä, niin eikö mekin tarvita? Aamen. Jos alkuseurakunta tarvitsi Pyhän Henkeä, eikö mekin tarvita? Siinä on vastaus. Mäkin 56 vuoden jälkeen sanon, siinä on vastaus. Siinä on vastaus meille kaikille. Ja kun Pietari sitten menee, mua huittaa tämä tilanne. Kun se menee sitten sinne, kolkuttaa sinne ovelle, että täällä on rukousvastaus ovella. Siis nehän oli rukellut sitä, että Pietari vapautetaan. Niin se Roode, joka oli palvelijatar tytär, niin hän meni sinne ja kuuli. Ai, se on ihan Pietarin ääni. Hän tunnisti Pietarin äänen. Oli kuullut varmaan monta kertaa. Että. Ja tiedättekö mitä? Se oli niin innossa, että se juoksi sinne muiden luo sinne salin puolelle, että siellä on Pietari. Älä houri. Eikö valtava usko näillä seurakunnilla? Jumala, vapauta Pietari! Vapauta Pietari! Ne hoki sitä, vapauta Pietari! Ja sit kun Pietari oven takana täällä, niin ei se voi olla mahdollista, sen enkeli, ne sanoo. Eikö valtava asia? Että meidän epäuskokaan, vaikka me kuinka niin kuin esitetään, että me uskotaan, sit kuitenkaan me ei uskota täysin. Niin Jumala toimii siitä huolimatta, hei. Eikö valtava? No pakko kertoa tähän, että tämä vie mihinkään lähe. Mäkin innostun vihdoin. Niin mä luin Nicky Grutzin elämästä, kun hän oli Brooklynissa Amerikassa saarnaamassa erässä isossa monen tuhannen hengen seurakunnassa. Ja hän on hotellihuoneessa valmistautunut tilaisuutta varten. Niin hänelle soittaa joku nainen ja kertoo, että hän iloitsee, että te olette tässä kaupungissa ja nyt tulitte julistamaan evankeliumia, että hän tulee tyttärensä kanssa sinne kokoukseen ja hän toivoo, että te rukoilette hänen tyttärensä puolesta. Niin Nicky pelästyi, että nyt tämä nainen varmaan niin odottaa häneltä, että hän pystyisi parantamaan tämän tytön. Hän sanoi, että kuule, mä olen enemmän niin tämmöinen evankelista, joka rukoilen niin ihmisten pelastumisen puolesta, että ei niinkään Jumala ole käyttänyt mua niin sairauden parantumisen välittäjänä. Hän oli muutaman vuoden vasta ollut silloin uskossa. Mutta nainen jankaa vaan, että mutta mä koen, että teidän on rukoiltu mun tyttärin puolesta, että hän on 7-vuotias nuori tyttö ja hän ei ole koskaan kävellyt. Mutta mä uskon, että Jumala parantaa hänet. Ja Nicky yrittää vakuuttaa tuota naista, että kuule, ei hän nyt sillä tavalla, hän ei Jumala jo häntä voinut käyttää, mutta hän uskoo, että rukoilkaa vaan, mutta hän ei nyt ole siitä niin varma, että juuri näin tapahtuu sitten tässä kokouksessa. Ja Nicky yrittää vakuuttaa tätä naista, että nainen ei odottaisi niin suuria. Eikö jännä? Että ei odota niin suuri. Ja hetken kuluttua sitten, niin Nicky se loppuu se soitto siinä ja hän miettii sitä naista, että se saattaa kyllä ongelmia tuoda hänen kokouksensa illalla, niin hän jo rukoilee, että Jumala estä se nainen, että se ei pääse sinne kokoukseen. Hän itse kertoo sinne kirjassa, koska hän oli itse niin kuin avuttoman tuntunut, hän ei ollut sitä uskoa, että se tyttö voisi parantua. Mutta tällä naisella oli. Ja sitten Nicky
Hetken kuluttaa hämmästyy, kun nainen soittaa uudelleen, että niin, että minulla on sellaiset ja sellaiset vaatteet, kun minä tulen sinne, että tunnistaa minut, kun me tytön kanssa tullaan sinne kokoukseen. Ja Niki on ihan taashan nyt tämä vakuuttaa, että älkää noudattako liian suuria. Ja kun hän sitten menee sinne kokouksiin, niin hän huomaa, että tämä paikka oli jo niin kuin topaten täynnä ja vielä oli sadoittain ulkoinen ihmisiä, niin hän ajattelee, että no onneksi on niin paljon täällä jo nyt, että ehkä se nainen ei mahtunutko tänne, eikä tule mahtumaan sinne kokouksiin, niin se vapauttaa hänet. Mutta kun hän sitten siellä kokouksessa on ja hänen vuoronsa on mennä puhujapönttöön, niin hän kävellessään sinne huomaa, kun kolmannessa penkissä istuva nainen vilkuttaa, että täällä on. Kun esirukoustilanne tuli, niin nainen on siinä jonossa ja alkaa lähestyä sitä puhujapaikkaa. Ja siellä lavalla oleva Niki, ja hän näyttää, niin kuin täällä minä olen, että rukoilettaa lapsen puolesta. Ja siinä on joku vahtimestari pitämässä sitä tyttöä pystyssä ja auttamassa sitä eteenpäin. Niki sanoo tälle pastorille, joka on siinä vieressä, että rukoile sinä. Mene rukoilemaan tuon naisen tytön puolesta, niin tämä pastori sanoo, että ei, kun hän pyytää sinua, että mene sinä rukoilemaan. Se on sinun tehtäväsi. Ja Niki siinä rukoilee mielessä, ajattelee, että mitä minä teen? Hän oli niin avuttoman tunteinen kuin voi ikinä olla, että minä en tiedä, mitä edes teen tällä hetkellä. Hän oli pakotettu toimimaan. Eikö jännä, että Jumala joskus voi niin tilanteisi johtaa meitä, että pakko on toimia, vaikka ei olisi pienintäkään uskoa tai hommaa, että miten tämä selviää. Niin kuin minäkin, kun tämä Jampa pyysi mut tänne. Ja nyt kun hän sitten menee sen lapsen eteen, hän polvistuu. Ja hän ottaa sitä lasta näin kädet sen lapsen polvien ympärille. Hän tuntee, kuinka ne on niin kuin luut keskenään, että siellä ei ole paljon lihaa ollenkaan. Hän ei tiedä, mitä hän sanoo. Mutta sitten on eräs nimi, jonka hän sanoo. Jeesus! Ja silloin alkaa tapahtumaan. Jumalan voima käy hänen lävitsensä, hänen käsiensä lävitse. Ja hän tuntee sen, kuinka tuon lapsen jaloissa tapahtuu, että se alkaa kasvaa lihaksia sinne. Kun hänen kätensä on sen jalan ympärillä, molempien jalkojen ympärillä. Ja lapsi alkaa itkemään, äiti, mitä hänelle niin kuin tapahtuu siinä hetkessä. Ja hetken kuluttua, niin Jumala paransi siinä hetkessä tuon lapsen. Aamen. Halleluja. Hiljaa askeleita, vähän varmemmin, ja kävelee lopulta. Jumalallisen ihmeen vaikutuksesta. Niin huomaatteko, että vaikka tässäkin seurakunta ei ollut sellaisessa uskossa, kun olisi luullut heidän olevan, mutta silti Jumala toimi. Silti Jumala kuuli yhden nimen, Jeesus-nimen. Ja sen nimen vaikutuksesta ja valtasuuruudesta tapahtuu ihmeitä. Ja voi tapahtua tänäkin iltana. Kiitos Jeesus. Suurin ihme on se, kun ihminen tulee uskoon ja pelastuu, eikö? Amen. Se on suurin ihme. Mutta sitten on niin paljon kärsimystä tänä päivänä. Ja Jumala haluaa kirkastaa nimensä ja osoittaa sille maailmalle, joka ei usko, että hän elää. Ja hänellä on kaikki valta taivaassa, mutta myös täällä maan päällä. Jeesus elää, ystävät. Pietarista tuli valtava todistus alkuseurakunnalle siitä, mitä Jumala voi tehdä. Ja olkoon hän todistuksena tänään meille tässä, kun me olemme yhdessä. Että Jumala elää, Jumala voi edelleenkin tehdä suuria asioita. Anna itsesi Jumalan käyttöön. Luota niissä tilanteissa, missä sinulla on niin kuin sidottu, että sä et pysty tekemään, mitä haluaisit tehdä. Niin luota siihen, että kun sinun puolestasi rukoillaan, niin Jumala toimii. Niin, että sä voit jopa nukkua ja nähdä sen, kuinka Jumala on luottamuksen arvoinen. Ja hän tekee sen, mitä Jumala voi vaan tehdä, mitä ihmiset ei voi tehdä. Mutta se riittää meille, mitä Jumala tekee. Rukoillaan yhdessä. Joo, kiitos Jeesus. Täällä on Henry paljon rukousaiheita tällä livessä. Joo, me rukoillaan. Jumala tietää kaikki ne rukousaiheet. Me tässä yhdessä rukoillaan. Ja joo, kiitos Jeesus. Kiitetään Jumalaa hänen sanastaan. Koska sana on voimassa edelleenkin. Ja Jumala haluaa meidät jälleen saattaa janoiseksi, että me janoamme Jumalan läsnäoloa. Enemmän kuin sitä, että me pidämme kokouksia tai me laulamme. Enemmän kuin mitä me teemme, että Jumalan läsnäolon kautta
hänen kirkkautensa ilmestyy. Ja nämä on vasta alkuja, mitä me ollaan koettu tässä ja aikaisemminkin. Jumalalla on paljon enemmän annettavaa. Mä uskon, että näin on. Ja jano ratkaisee sen. Jos meillä on janoa, niin Jumala ei käy mennä ohitsemme. Kiitos Jeesus. Tulkaa minun tyköni. Aamen, halleluja. Tulkaa minun tyköni. Rukouksen kautta. Jumala näkee nyt monen sydämet, mitä tässä kiitos, Jeesus. Olemme kuulleet ja mitä Jumala on sanansa kautta vaikuttanut. Ja nyt sinä voit itse tehdä sen valinnan ja ratkaisun siellä penkissä, kun olet ja olet rukouksessa. Niin Jumala haluaa nyt vetoa sinun, että tule ulos sieltä vankeudesta. Sinut on vapautettu. Kahleesi on jo, kaikki on katkaistu. Ja ovet on auki. Tule elämään sitä elämää, jonka Jumala haluaa sinun elämään. Niin että sinä saat olla valona ja sinä saat olla esimerkkinä siitä, mitä Jumala tänä päivänä tekee. Niin kuin täällä kuulimme näitä todistuksia. Jumala tällä tavalla haluaa kohdata sinut. Ja sinä, joka olet sidottuna siellä, ja sinä koet, että joku tökkäys on tullut, että sä huomaat, että Jumala yrittää sua herätellä, niin ota se Jumalan kädestä. Sen takana on rakkaus, vaikka tuntuu, että se on kivulias, mutta se on tarkoitus herättää sinut, että sä heräisit, ja sä aloittaisit aivan kuin alusta kaiken, ja sä saisit tulla semmoiseen vapauteen, että uskon elämä ei ahdista sinua, koska saatana vääristelee sen, että eihän tässä mitään ole, eikä tästä mitään tule. Tulee, halleluja. Amen. Varmasti tulee. Meillä on valtava tulevaisuus ja meillä on valtava nykyisyys tässä ja nyt. Sen tähden tulee, tulee Jeesuksen nimessä. Nyt pyydän nousemaan ylös ja Pentti, lauletaan sitä voimaksi tarviin, on Jumalani. Kiitos väkevä Jeesus, halleluja, elävä Jeesus, kiitos Jeesus. Voimasi tarviin, oi Jumalani, tuon uuden voiteen. Kaikille sinne live, olkaa siunattuja.